Kun aloitat yritystoiminnan, sinun on ensin tehtävä perustamisilmoitus. Sen jälkeen saat yrityksellesi Y-tunnuksen. Toiminimiyrittäjä tai maatalousyrittäjä voi aloittaa yritystoiminnan ja saada Y-tunnuksen omaverossa. Muiden yritysten on tehtävä perustamisilmoitus YTJ-palvelussa saadakseen Y-tunnuksen. Perustamisilmoituksen yhteydessä voit hakeutua Verohallinnon ylläpitämiin rekistereihin, eli ennakkoperintärekisteriin, arvonlisäverovelvollisten rekisteriin ja työnantajarekisteriin. Jos yrityksesi on osakeyhtiö, kommandiittiyhtiö, avoin yhtiö tai osuuskunta, sinun on ilmoittauduttava myös kaupparekisteriin. Lisätietoa saat osoitteesta vera.fi kautta uusi yritys. Suosittelemme myös kirjanpitäjän hankkimista ilmoitusten ja kirjanpidon hoitamiseen, niin voit itse keskittyä yritystoimintaasi. Toivotan sinulle menestystä yrittäjänä!